sanoisin, että tässä on hirveän kiva taitto. Ihan kiva toi kuva tästä rivitalosta ja sitten tää kokonaisuutena tää on lyhyt. Mäkin yhtenä iltana tänne luin, että tää on niinku näppärä lukee. Niin sitten on tämmöisiä pieniä huomioita ja sitten isoja huomioita tästä kirjasta. Ensinnäkin tämä on semmoinen mikkeliläinen tämä kirja, että ihmiset kertoo avoimesti. Tämä on huomannut, ihmiset kertoo mistä asioista, jopa sairauksista ja sitten mikkeliläinen vähän semmoinen niin kuin tarkkailija. Siellä on yksi tämmöinen, joka tarkkaili sitä niiden yöllistä uintireissua. Se oli oikein semmoinen mikkeliläinen tarkkailija. Tämmöisiä mä havainnut. Ei siinä ole kaikki mikkeliläisistä, mutta sitten tämä on myöskin hämäläinen. Hämäläinen on semmoinen toimelias, kertoo, mitä hän tekee. Vähän niin kuin vaimokin on Hämeestä, eli kertoo, että nyt onko sulla pyykki? Nyt mä lähden laittaa pyykkikoneen pyörimään ja sitten käyn tuolla puutarhassa vähän noita kasveja hoitamassa ja sitten lähden kauppaan. Tämmöinen hämäläinen tämmöinen toimelias ja kertoo koko ajan mitä hän tekee. Tämä ei ole minun arvio, mutta tämä oli yhdestä yksi henkilö jollakin kirkon viestintäpäivillä arvioi näitä eri ihmisiä. No sitten tämä on niin kuin miehen kirjoittama, tässä on semmoista miehen tyyliä. Tässä on, se on tämä päähenkilö, tämä Pertti, joka niin johtaa sitä taloyhtiötä ja haluaa niin saada asioita aikaiseksi. Tämä on niin semmoista miehistä, semmoista miehistä tyyliä. Sitten on tämmöisiä, se on tämmöinen kommunikaation oppitunti. Tässä on herkullisia keskusteluja näiden aviopuolisoiden välillä. Tässä oli tässä alussa oli semmoinen pieni niin se Pertti sanoi, että tulehan nyt kultaseni aamupalalle. Irene ammuttaa, että on ollut todellakin upea, koska pitkästä aikaa kutsut kultastasi kahvipöytään. Pertti, ainahan minä olen sinulle aamupalan valmistanut. Irene, kyllä olet, mutta pöytään kutsuun kuulunut useimmiten jotenkin sellaiselta, että etkö millään viitsisi nousta vai tulehan vihdoinkin sieltä tai minä ainakin aloitan ja aamupalan nuku, jos se ei seuraa ei kelpaa. Ja Pertti, olet sinä minun kultani. Nämä oli jotenkin herkollisia nämä vuoropuhelut. Sitten tässä otetaan tätä kantaa, siis päivän politiikkaa, joka mä olin itse siitä kiinnostunut ja sitä opiskelua, niin se on musta hirveän kiva, että se on tämmöistä ajankohtaista asiaa. No sitten näitä isoja huomioita sitten, niin tämän teema on niin tämä yhteisö. Onko tämä se saksalainen, se on se Gemeinschaft on se. Englannissa yksi vastaavaa sanaa olekaan. Sitten Gesellschaft on niin kuin yhteiskunta, se on järjestynyt. Ja Gemeinschaft on semmoinen ihmisyhteisö, vaikka tämä on niin tämä Mikkelin kirjoittaa, tämmöinen Gemeinschaft. Ihmisiä, joilla on yhteisiä päämääriä, yhteisiä harrastuksia, ne toimii yhdessä. Just tämä yhteisö, se on tämmöinen kuuma aihe. Sitä niin kuin kaikki on sitten järjestöt, Mikkelin Jukurit, on se heimo. Halutaan rakentaa sitä yhteisöä joka puolella.
ja sitten kaikki nämä pop-tähet tekee semmoista yhteisöllistä, että sitä niin kuin kaivataan, mutta sitten tämä on niin kuin semmoinen, tämmöistä kirjaa niin kuin tavallaan, jossa tässä niin kuin rakennetaan sitä yhteisöä yhdellä tavalla, että lähdetään niin kuin rakentaa semmoisen, siinä on pieni yhteisö, neljä pariskuntaa asuu siinä rivitalossa. Ja sitten mä vähän hyppänen täällä eri asioissa. Nyt on tässä tämä kielellisesti, minusta tämä on hirveän sujuvaa ja luontevaa ja rakenne on jotenkin semmoinen, se alku sillä tempaa hyvin mukaansa ja sitten se kirja etenee sitten hallitusti. Sitten nämä Pertti ja Irene kutsuu sitten ne muut pariskunnat sitten kotiinsa tämmöiseen tutustumisiltaan, siinä on tämä elämän, jokaisen pitää miettiä tämmöinen oma elämän biisi ja sitten niitä soitetaan ja sitten arvaillaan ketä ne on. Ja sitten siellä on runsaat tarjoulut ja musiikki pelaa ja se jatkuu sitten kuinka kauas siellä semmoisia salaisuuksia tulee yhdeltä jos toiselta ja sitten on semmoinen tämä tarina jatkotapaamiseen toisen pariskunnan luona ja siellä sitten vähän näitä salaisuuksia aukeaa siellä niissä biisien kautta tulee semmoisia kysymyksiä menneisyydestä. Ja lopussa on semmoinen ihan mukava yllätys, mutta mä en tiedä, oletteko kaikki lukenut tänään? On. Sä oot lukenut, joo. Ja minusta se on kiva, että niin lukijalle luodaan semmoisia odotuksia pieniä, että mä aion kertoa jotakin ja sitten kohta se siellä jossakin sitten kerrotaan. Eli mä tykkäsin hirveästi, minusta on semmoinen, kun sä oot opettaja, on niin tämmöinen arvosana 9 mä antaisin tästä kyllä, että on kyllä sen verran hieno kirja. No sitten jos tämmöisiä kysymyksiä on mulle, niin mistä... Ennen kuin vastailen niihin kysymyksiin, niin muutama sana tuosta ihan omasta niin kuin kirjoittamisesta. Niin kuin sanoitte tuossa alkuun, että olet 5 romaania sitten saanut aikaiseksi ja muutaman lyhyt filmin käsikirjoituksen ja ohjauksen. Niin mulla on tullut joskus mieleen, taikka on ihan suoraan kysytty, ihan niin kuin Tapio Rautavaara yhdessä laulussa sanoi, että mä mistä laulun aiheet saan, niin moni tiedostaa ja niin edelleen. Niin kysytty, että no mistäs minä nyt sitten saan nämä kirjoittamisen aiheet. Ja no se ensimmäinen romaani Elämän avaimet nimeltään, niin siinä ehkä korostuu kaikkein eniten tämä mun siviiliammatti eli opettaja, sekä se kertoo tästä opettajuudesta aika paljonkin sen ympärillä punoutuu. Toinen, joka on sitten Itsekkyyden kukka -niminen kirja, se Itsekkyyden kukka on narsissi, ja se viittaa sitten narsismiin. Eli lähti liikkeelle siitä, että multa kysyttiin, että joku arveli minun luonnettani sillä tavalla, että ei suinkaan sulla ole narsistisia piirteitä. Ja sitten tutustuin koko aiheeseen hyvin pitkälle ja kirjoitin siitä sitten romaanin ja se sitten hyväksyttiin jopa Narsistien uhrit -nimisen järjestön sitten ja tähän kirjavalikoimaan, että lukekaa se. No kolmas romaani, jonka nimi on sitten Muisti tekee virheen, niin se lähti liikkeelle niin yksinkertaisesta jutusta, kun katsoitte televisio-ohjelmaa, jossa paneuduttiin sitten muistiin ja kerrottiin henkilöstä, jolla oli ihan hämmästyttävä muisti, siis muisti ihan eli lapsuudesta lähtien kaikki tapahtumat ihan tarkasti. Ja
Ja ajattelin, että jospa Suomeen syntyisi tämmöinen henkilö, jolla olisi tämä sama erikoisuuspiirre. Ja siitä se kirja lähti rakentumaan. Mutta niin kuin se kirjan nimikin sanoi, että muisti tekee virheen, niin tämä henkilö sitten käyttää sitä mahtavaa taitoa vähän väärin ja huonosti hänelle sitten loppujen lopuksi käy. No, 4. romaani Onnensa etsijät, niin se on ehkä kaikkein sen aiheudu kaikkein lähinnä sitten ihan semmoisia omakohtaisia kokemuksia, että varsinkin hyvin läheiset henkilöt niin voivat lukea sieltä sitten myös Osmo Ukkosen tarinaa ainakin jollakin tavalla väritettynä. Ja sitten tämä viimeinen niistä, Aare, kiitos todella kauniista arvioista ja 9 on ihan huippuarvoisen arvosanalta, kouluarvosanana, niin se tosiaan lähti liikkeelle tästä TV-ohjelmasta Katjasta olin vetämästä Elämäni 5 nimisestä suositusta sarjasta, joka lauantaisi täällä kotikatsomoihin pyörähti ja ajattelin, että sen runkoon voisi rakentaa sitten juuri sellaisen kertomuksen, jossa sitten taloyhtiön 4 perhettä niin tutustuisivat toisiinsa ja tarkoitus oli todellakin tehdä vähän tämmöinen yhteisöllinen juttu, että sikäli tuntuu mukavalta, että olet kirjoittajan kanssa samalla aaltopituudella kuin tämän havainnon tein. Mutta minua huvittaa tässä vain se, että ensimmäinen kirja oli Elämän avaimet ja nyt tämä 5 on Elämän 5, että en tiedä miten mä tähän elämän juttuihin nyt olen sitten mukavasti joutunut. Saapa nähdä, sulkeutuuko ympyrä vai tuleeko vielä jotain elämän alkuisia teoksia tässä. Mutta kiitos ja nyt vastailisin kysymyksiin. Joo. Ensinnäkin tämmöinen, että kun sä ruvat kirjaa kirjoittaa, niin onko sulla niinku se juoni ja koko rakenne niinku valmiina, kun alat kirjoittaa, vai onko se semmoinen inkrementalistinen niin kuin Sipilä, että se vähitellen muotoutuu siinä matkan varrella? Kyllä minulla on se tapa ja on pitänyt sitä ehdottomasti kiinni, että kyllä minulla on se runko ihan selkeästi mielessä, että mikä on niin kuin aloitus ja mihinkä se sitten päättyy. Matkan varrella totta kai siihen voi tulla lisäyksiä, mutta mä olen aina ajatellut niin, että ehdottomasti pitää kuitenkin se kokonaisuus pitää hallinnassa, ettei käy niin kuin Väinö Linnalle aikoinaan, kun hän kirjoitti Tuntemattoman jälkeen seuraavaa romaania, niin se lähti paisumaan niin, että hänen täytyy lopettaa se. Ja onneksi sitten keskittyi Pohjantähti-trilogiaan ja sai siitä sitten loistavan teoksen aikaiseksi. Siis lyhyt vastaus, mulla on runko. No tämä on vähän niin kuin semmoinen niin näytelmäkäsikirjoitus. Siinä on aina se henkilö ja sitten sanoo, että onko tästä tarkoitus tehdä niin kuin näytelmä. Oletko sellaista ajatella? No kai sekin pikkasen välähti jossakin vaiheessa, mutta ennen kaikkea mulle tuli mieleen se että kun suomalaisessa kirjallisuudessa niin on muutamia merkkihenkilöitä, jotka ovat mulle hyvin tärkeitä. Ensimmäinen Aleksis Kivi, Väinö Linna, Mika Valtari, vaikka nämä 3. Ja Aleksis Kivihän kirjoitti juuri tämmöisiä näytelmätyyppisiä juttuja, 7 veljestä, Nurmi Suutari, Olki Retki ja niin edelleen. Niin ajattelin, että kokeilepas tämmöistäkin ja omasta mielestäni onnistunut aika mukavasti. Mitä voisi olla tuolla Mikkelin teatterissa tai näyttämäpäivillä? Tässä olisi valmis käsikirjoitus. Joo, sitten
Se on tietysti hyvää tämmöistä dialogia, siellä on semmoista ihan tiukkaa ja vähemmän tiukkaa arkipäivästä. Mistä olet löytänyt tämmöisen hyvän dialogin tähän kirjaan? No miten se entinen mies sanoi, että kun on itse itseänsä kehunut, niin on, että kun on itse itseään kiittänyt, niin on kiittämistä riittänyt. Mutta kai se on vaan ihan itse on keksinyt. En mä sitä millään tavalla harjoitellut, enkä erityisesti niin painottaa. Oletko saanut tukea vaimolta tähän teoksiin? Kyllä ihan ehdottomasti. Joka näissä viimeisissä kirjoissa niin ei mulla ollut parempaa oikolukijaa kuin mitä vaimo on ollut. Hän on erittäin tarkkana näissä asioissa. Ja kyllähän jopa pieniä vihjeitäkin antaa ja esimerkiksi 3. romaanissa niin niin kun olin käsikirjoittanut jo aika pitkälle, niin hän sanoi, että tuota henkilöä sinä et kyllä tee tapaa. No sitten mikä se on sinun oma elämän biisi, onko sulla semmoista? Kyllä mulla on. Mulla on nimittäin semmoinen ihan suosituin muusikko, jota kuuntelen on kuunnellut ja seurannut varmasti koko uran tämmöinen kuin Heikki Harma eli Hectoria. Muistan aina nuoruudessani että ensimmäisen kerran hänet kohtasin sitten silloin, kun vanha ylioppilastalo vallattiin, oli tätä nuorisoylioppilaiden niin tätä radikalisoitumisaikaa. Ja mä olin konsertissa vanhalla, ihan yliopiston siellä juhlasalissa ja siellä esiintyi tämmöinen pitkä komea mies Hector ja lauloi tätä kuuluisaa Palkkasoturia ja kun hän oli saanut sen laulunsa loppuun, niin marssin sinne sisään sitten näitä nuoria ylioppilaita palkallakin päässä, mutta punainen käsivarsi. Ja sanoi, että nyt liittykää nuorison mukaan, vanha on vallattu. Mutta tästä kai johtuen tästä Hectoria tuli sitten seuratuksia. Täällä on sitten semmoinen kappale, kun hän on mun nainen. Ja se on mun elämän biisi. Ja ei ole vaikea arvata, kenestä minä kuvittelen hänen laulan. Sitten sitä yhteisöä kehitellään, mikä on sun mielestä hyvä yhteisö, mitä ominaisuuksia on? No, hyvä yhteisö on sellainen, joka oikeastaan sillä voisi olla 3, ei nyt matkita presidenttiä, mutta kuitenkin 3 ominaisuutta. Ensinnä on luottamus, että se yhteisön jäsenet luottaa toisiinsa. Toinen on sitten tämmöinen valmis avunanto, sopimus, sanotaanko nyt näin, eli ovat valmis auttamaan sitten tarvittaessa. Ja sitten 3 on ennen kaikkea se että yhteisö tajuaa tosiaan yhteisen asian, asuvat he sitten rivitalossa tai missä tahansa, että yhdessä olemme enemmän kuin yksi yksilö. Tuossa vaan sivustin tätä, mutta onko se suunnitelmassa jotakin uutta kirjaa tai filmiä tai tällä hetkellä? No, kyllä mulla on ajatuksissa, että en mä nyt vielä tähän pysähdy, vaikka kyllähän tietenkin täytyy myöntää, että ikätekee rajoituksessa, että ensi vuonna täytyy 80 vuotta, se on aika paljon, mutta niin kauan kun tuo järki juoksee ja jotakin saa aikaiseksikin, niin kyllä mä varmasti vielä yritän. Mulla on yksi lyhyt elokuva käsikirjoituskin on kyllä tehtynä, mutta se on filmaamista vaille valmis. Sitten kun luin tätä
Elämän biisikirjaan tuli mieleen tämä James Joycen se Odysseus, joka niinku, se on niinku reilu vuorokausi, kun se tapahtuu. Sieltä se piti Katsenen kirjoittaa muutamia novelleja, se tuli monta sata sivuinen juttu, mutta se niinku tapahtui yhden vuorokauden. Tässä on niinku parikki, joka on myös sellainen tiivis. Onko sulla ajatusta, onko sun tämmöinen, että tehdään tämmöinen juttu lyhyessä ajassa tapahtuva tilanne? Joo, kyllä. Se oli ihan tarkoitus. Antti Tuurihan on kirjoittanut semmoisia, ainakin yhden semmoisen romanin, jossa kaikki tapahtumat on yhtenä viikonloppuna. Muistan nyt sen kirjan nimen. Ajattelin, että noudatanpas tätä kaavaa. Joo, kiitoksia. Onnittelut hienosta kirjasta Osmolle. Kiitoksia.